Joulukuu vuonna 00. Meidän Miika oli nyt jo läski. Miika tankkas, mutsi pakkasi eväitä. Mä paskansin pöntöllä. Hymy korvissa paskaa nuppuntuneena. Atu kiljui nahkatakkista Iivaria. Kuki kertoi sitä juomasta, sitä halvasta iässästä. En mä tuolloin mistään pärissytin vain iässästä. Ja anna mun ostaa iässä, mä nyt pärsyyn. Musta sen hinnan ja maun lomaten. Mielessäni olin niin santoinen ees jonne pienten kersojen. Mikä päris mutsi pelkäsi värinää. Ties loppui, mulle kerrottiin. Ei tule enää reissuja K-markettiin. Vanhemmat eros ees myytiin. Itkin eilen K-marketilla. Että Megaforce vielä on. Tuttu maku vaihtunut on uuteen. Ei uhkikaan kerro enää eässästä. Se loppu on myös onkanumella. Mutta paremmin ymmärrän Dinan ja hänen tekojaan arvostaa. Ja anna mun ostaa eässä. Musta sen hinnan ja maun lomaten. Säni olin ennen santonen iäs jonne mieten kersojen. Mikä väris mutsi pelkäsi värinää.